Tänään on lauantai, 9. päivä joulukuuta 2017. Kävimme katsomassa Savitaipaleen kunnan Pappilanlahden venesataman ruoppaustöiden edistymistä. Näyttää siltä, että kunta on tällä kertaa onnistuneesti pelannut pokeria ja laittanut all in, sillä säät ovat suosineet ruoppaustöitä. Normaali talvena työt olisivat keskeytyneet, sillä Pappilanlahdella olisi ollut niin vankat jäät, että ruoppaustyö ei olisi onnistunut. Ei ainakaan toivotulla tavalla ja kunnollisesti, eikä ainakaan määräajassa. Tilaajallahan on tässä takaraja vuodenvaihteeseen, jonka jälkeen kuntailmoituksensa mukaan urakoitsijalta viivästyskorvauksia saa. Nyt näyttää siltä, että juuri tänään eikä eilen ruoppausalueella ole juurikaan ruopattu. Liekö jotain ongelmia, sillä miehet kyllä ovat töissä, mutta askartelevat niin sanottujen geotuubien luona. Ne ovat suursäkkejä, joihin ruoppausmassat siirretään. Ruopattavaksi on ilmoitettu 6500 kuutiometriä. Aluevalvontaviraston hakemuksessa on haettu lupaa 8500 kuution ruoppaamiselle. Ruoppausalue on ympäröity niin sanotulla silttiverholla, toiselta nimeltään ruoppauksen suojaava pohjaverkko, verho, jonka tarkoituksena on estää niin sanotun sedimenttipölyn leviäminen muualle pois ruoppausalueelta. Nyt näyttää siltä, että lupaehtojen mukaisesti silttiverho on vedetty rannasta rantaan. Se on kuitenkin edelleen merkitsemättä asianmukaisesti. Sen voimme ilmakuvastakin havaita. Liikenne on runsasta. Ihmisiä kiinnostaa tämä ruoppaus.